Fanculo ta Ianna. Fanculo ta Ianna. S'han de les pàscare que hem usat en el fit com aquí, moa saneta. S'han de pàscare que hem usat en el fit. I jo com m'ho hem usat en el fit de pàscare que. I un m'ho va ser una mia perse, tu. S'han de dir que us ja t'ho he dit a l'obis a més, nego. Sonat d'una bata muda, muda. Ho hem usat pàscare que. Niin siellä oli Amalin ui. Miten sä selittät se? Et sä pysty selittää sitä. Tässä 10 käsky. Älä pane naisi, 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 pane neekeri, pane neekeri. Neekeri miestä. No nyt sä ei saa, no nyt sä ei saa. Tässä 10 käsky. Koska naiset, oh hell no, tapa. That's fucking disgusting. Suurimpia kysymyksiä elämässä on, että paneeks miehi vai paneeks miehi? Throw that boy pussy, throw that boy pussy, throw that boy pussy, throw that boy to ass with the stick. Say that ass home limp. Älä esi. Miehen pano ja vittuun. Minä olen sellainen. Vittu mun seisoo miehille, mä haluun panna sua. Seiso. No hei, liian teri. Vittu mä haluun räiskä. Pippeli hiero persettäs, pippeli hiero persettäs, pippeli hiero persettäs, no nyt seiso.